No niin, näin me pääsemme Mora-kierrokselle. Tässähän on Alm Partnersilla on hieno taktiikka. Onkohan tää nyt kamalaa vuotamista, kun tämän vuodan. Ei kun ai niin joo, tämähän oli tää suuri salaisuus, mitä ei saanut vuotaa. No vuodan silti, eli kaikki menee riviin ja siitä sitten hiipimällä eteenpäin, kunnes tulee kontakti. Tässä on niinku kaikki, mitä mä tästä taktiikasta tiedän, mutta ilmeisesti this is not all of it. Eli siinä on jotakin sitten vielä syvempää tämän lisäksi, mutta tässä ei ilmeisesti sellaisiin taktiikoihin ryhdytä, vaan kyllä tässä lähdetään Pohjanmaalaistain suoraan päälle vaan ja katsotaan, onko tässä nyt sitten pohjalaisen. No itse asiassa taitaa muuten olla niin, että molemmat on pohjalaisia eli jengiä. Eikö ookin Louneakin jostakin Pohjois-Pohjanmaalta? Ei ole itselle tuttu firma, niin en ole ihan saletti, että mistä on, mutta Loihde Factor on ainakin oululainen ja sikäli pohjois-pohjanmaalainen. Lounaasta jäämme arvailemaan, mutta ainakin tuon puukkorundin perusteella on myös kyseessä pohjanmaalainen jengi. Ei mitään stereotypioita tai mitään, mutta. Näin päästään Pislarundille. Lounea aloittaa Terra-puolella. Pislar luonnollisesti kun... Jaa, no en tiedä, onko se nyt... Tässä Dustissa on oikeasti aika sama, että kummalla puolella aloittaa. Kai se Terra-puoli on pikkusen parempia. Näistä lähdetään vauhdilla Peeritään hoitamaan ja sieltä Pulla on paikalla, mutta sieltä näköjään Louna onnistuu tämä saiti ottamaan ja retake-hommiin, niin joutuu Lofa joutuu retake-hommiin ja siinä kyllä aika vähän on noita hipareita Zermanilla ja katsotaan nyt pääsekö tästä Bohansa yllättämään, ei onnistu tästä vielä. Saamaan siinä saadaan Zermanialaisia näköjään aika varmasti myös Bohansa. Ja kapteeni dynaaminen duo tuon hoitaa ja nyt itse asiassa tehdään pieniä temppuja, että tämän pelin seuraaminen itselleni helpottuu. Käytetään vähän autohotkey madnessia ja takaisin peliin. No niin, nyt on helpompi vaihdella, kun sain numpadille nämä pelaajanumerot. Olen kyllä muutenkin aivan surkea tässä obsaamisessa, mutta kyllä se nyt vaan kun kolmatta peliä tässä kastailee, niin kyllä se pikkuhiljaa alkaa hoitumaan. Tässä nyt katsotaan. Onnistuuko? Näin! Caster-pisteitä. Saisiko tästä jotakin achievementteja, että seuraa successfully Naatin lentoa. Ja toinen on se ehkä, että täällä missaa yhtään tappoja kierroksella. Täältä nimittäin 2 otettiin. Taisi ottaa, en tiedä itse asiassa mistä Tomi tuon Henry otti ja näin näköjään missattiin vielä 3. fragi. Mutta B-saitti on Lounean hallussa näin ollen. Sieltä saatiin ne pari entryä. Hiukan ehkä aggressiivisesti Lofa tämän pelasi, mutta toki itse asiassa kyseessä on Force, ei edes säästetä. Ja nyt jälleen kerran retake, mutta nyt pääsee kyllä CTK tästä komeasti selkään. Sillä me ei onnistu tälle yhtään mitään tekemään. Jax on tiiminsä kovin pelaaja, ainakin arguably. Eli ainakin parhailla statseilla täällä olisiko paras kanareitingi, jos sanoa. No kyllä Hamismatti on myös kovilla statseilla paukuttelee tuolta Lofan puolelta. 1-1. Lounea Lofa. Äskeinen Lounean Force-osto tuli erittäin hyvin käytettyä ja siitä onnistuttiin tuo kierros kairaamaan. Ja nyt lähdetään jälleen, siinä joutuu nyt Lofa puolestaan Force-oston eteen. Ja kyllähän tämä aina on vähän, jos pelkkää Dessua on käessä, niin ei siinä kyllä ihan hirveästi ole sanomista, paitsi Bohan saanut sitä yhden ottamaan, mutta ottaa vielä toisen. Käytössä aika tekemättä paikkaa, mitä on järkevää saada aikaiseksi, mutta että aina vähän Dessulla näiskiä. Se ottaa vielä toisenkin. Katsotaan, jos vielä ottaa, niin siinä olisi voinut alkaa käänsi vapisemaan tuolla Lounaan puolella, mutta ei nyt sentään. Tämä kyllä kuitenkin, no, ei nyt pahasti käy Lounaan
talouden päälle. Nimittäin kyllähän tuolla Teropuolella tuo talous on pikkasen helpompi hoitoinen kuin mitä CT-puolella, joten ei mitään suurta ongelmaa tässä. No, täytyy ehkä laittaa tuolta pois päältä. Kilin kolin kuuluu. Jeba jei. Näin sitä lähtee itse asiassa German hakemaan. Nyt on kyllä Bohanza komeasti selässä ja toinen ekokierros itse asiassa joutuu. Kun Force-osto oli niin huonot nuo rahat ja Bohanza onnistui tästä yllättävän onnistui itselleen AK:nkin ottamaan. Sillä välin tässä kuitenkin on midi jo Lofan Korean Lounean hallussa. Ja tässä nyt Bohanza sitten tämmöisenä viimeisenä sankarina tässä tätä yrittää pysäyttää. Varmaan ehkä fiksumpi homma olisi tästä tämä AK pistää pankkiin ja säästöhommiin. Pulla tässä varmaan samoilla ajatuksilla, eli yrittää tästä AK itselleen napata. Se näkee olkapään, näkee myös nuija. Olkapään ei konnektaa Pulla siitä helposti. Luodin päähän ottaa. Nuija hoitelee tämän varmoin otteen ja Bohanza siitä sitten onnistuu tämän säästämään tämän AK:n, jos ei sieltä nyt kukaan lähde hunttaamaan. Ei ole välttämättä niin hurja tuo taloustilanne, että ihan hirveästi huntataan ja sieltä Bohanza tämän yrityksen kaataa, kun kyllä tiedät, että nuijan haittaa, missä Bohanza on ja onnistutaan tuo ase ottamaan pois. Ja erinomaista kyllä, että tuo aseen Lounea saa pois, nimittäin kyllähän se tuohon vaikuttaa. Siellä ei saada niin paljon utilityjä, pelkästään taitaa olla yhdet kitit, jos ei nyt Bohanza tuosta toisia kittejä osta. No 2 kitit sieltä tulee. Mutta ei kyllä rahassa kylvetä, siellä utility-tilanne on aika heikko ja kyllä niin kuin kakkosdivarinkin tasolla on vaikea pidellä, jos ei siellä utilityjä tarpeeksi ole. Tuohon kuitenkin on molly ja ei konnektaa kapteenin spray, siellä pikkusen vahingoittaa ja jääkö kuitenkin sitten vita vielä siihen mollyyn. Aika ilkeästi kyllä tehtiin damagea tuosta. Siinä yritti Lounea väkisin mollyn läpi lähteä longia haastamaan ja ei onnistu ja maksaa siitä kyllä kalliisti. Se teko erittäin heikoilla höpöttimillä tässä midissä. Tässä taitaa varmaan jos itse tätä kierrosta rakentaisin niin liigeällänä, niin lähtisin hakemaan pikkejä ja jos ei niitä pikkejä saisi, niin pistäisin nämä 3 asetta säästöön. Nimittäin on ei ole Lounallakaan ihan hirveästi rahaa, että kyllä tästä yhden aseen voi jättää, mutta jos ei tästä nyt entryä vaikka tästä esimerkiksi saada, niin no kyllähän se saadaan ja tästä nyt pystytään nopeammin ottamaan. Tämä trade pitää vaan saada otettua, nyt kun vielä löytyy pelaaja. No sieltähän löytyy Metsaksi, joka tiputtaa Tomin ja nyt on enää CTK viimeisenä. Sehän tuo muuten tuo nikki sanotaan. CTK, en tiedä. Olkoon nyt CTK tällä kertaa. Ja aina kun on ihme tommosia merkkejä tuolla nikin perässä, niin ei nopeasti vilkastuna saa mitään kärryä, että mikä pelaaja on kyseessä. Jälleen kerran tämmötä aika standardin longipitoa pitää Lofa, nimittäin heitellään mulli tuonne ja nyt kyllä naatti kädessä kahvikassa jälleen kerta menee, mutta siinä nuija joutuu kylpemään liekeissä, että onnistuu tämän treidin ottamaan ja 1-1 trade tuolta longilta siis ja ei ole no, yksi Galili löytyy longilta, muuten on kyllä ihan ok ostoja. Tässä pitäisi kyllä pystyä tasaisesti tätä kierrosta pelaamaan. Siellä Bohanza räiskii tuota midiä ja Pasaitilla on myös tuplapito, siinä taitaa olla semmoinen usko, että sieltä longilta ei ketään, no kyllä tässä Hamismatti longille katselee, liekö Tomi sitten kävelee suoraan avikka tähtäimeen. Siellä kyllä flasheja on aika paljon, että
melko rohkeasti tuolta ilman flashia lähdetään tulemaan Bohansa sillä välillä, että sitä midistä ja nyt missaa. Hamismatti tämän kurin ei missaa enää toista. Ja näin sitä kilpistyy tämän Lounean hyökkäys, nimittäin molemmista päistä tippuu yksi kaveri ja enää pari jätteriä. Zerman ja ZTK midissä joutuvat tätä kierrosta rakentamaan ja on se kyllä 4 vastaan melko lailla vaikeaa, varsinkin kun tästä kapteenikin näitä infoja hakee. Zerman taitaa ottaa kylkeen vielä tästä luotea ja näinhän siinä käy, että ei olla hereillä, että sieltä alapimeestä on puskettu ja nyt joutuu sitten ZTK yksinään tätä kierrosta viemään ja ei onnistu kyllä varmasti edes säästämään sillä täältä. Tulee vastaan ja ei connectaa spreikään. Kapteeni varmoin otteen ZTK tuosta sortilta tiputtaa. Ja 3-3 Lofa tasoittanut. Ei ole kyllä vielä kumpaankaan suuntaan tämä peli kallistunut. Hyvin tasaista ollut tähän mennessä. Lofa on onnistunut hyvin näitä kierroksia ottamaan. Hyvin varsinkin entryä ja mappikontrollia. Ja Loune on sitten noita saitteja saanut myös hyvin haltuun silloin, kun nämä saittiotot ovat onnistuneet. Ja jälleen kerran lähdetään nyt B:tä nopeasti hakemaan. Tämä B on Lounealle toiminut aikaisemminkin, joten ainakin tätä alapimeä kontrollia ja midi-kontrollia varmaan jälleen kerran haetaan. Siinä jää itse asiassa ZTK nyt midiin aika pahasti ja Hamismatti tiputtaa 2 midistä ja Lounealla on ekokierros, enpä tullut edes katsoneeksi, että kavereilla ei rahaakaan ole, joten tästä nyt ei ihan hirveitä ihmettekoja varmasti olisi muutenkaan saatu aikaiseksi. Lofa 4-3 Lounea ei ole nyt saanut ensimmäisten kierrosten jälkeen samaa vauhtia päälle, mitä oli nuo 3 kierrosta tuossa Pisla-kierroksen jälkeen, eli Lofa ottanut 3 kiekkaa takaisin ja nyt pitäisi Lounean alkaa pikkuhiljaa kääntämään tätä peliä jälleen kerran nostokierrosta. Lofalla vaan harmittavan paljon tätä rahaa pankissa, että ei ole tämän kierroksen voitto riittävä heidän talouttaan tärväämään, vaan kyllä se vaatii, että parikin kiekkaa vetää putkeen, että pakotetaan Lofa ekokierrokselle ja samoin, että jos Lounea tällä kierroksella vaikka voittaisikin, niin jos tapahtuu miestappuja, niin ei ole kauheasti rahaa ostaa. Ja kekkaloidaan midissä melko lailla ja tämä on tätä Dustin syvintä ydintä. Siinä Hamismatin smoke taitaa mennä vähän mihin sattuu. Yritti ilmeisesti heittää tuohon shortille. Tuo enemmän tuommoinen terroristipuolen smoke tuo. No ei itse asiassa edes ole. Lentää ihan minne sattuu. Tuosta nimittäin T-puolelta halutaan heittää tuohon ledgelle pieni semmonen levittämissmoke, että pääsee tuohon catwalkille vähän paremmin. Ei tuo catwalk. Mikä tuo? En minä tiedä näitä kooleja. Catwalk on täällä toisella puolella. Ja jälleen kerran Lofa onnistuu näitä 1v1 voittamaan. Ja tää on kyllä paha tilanne, että Lounea antaa näitä käytännössä ilmaisia. Ei ole ketään treidaamassa ja nyt ei päästä tuonne saiteessa. Kapteeni pistää saittia lukkoon. Se teko kuitenkin sitten onnistuu tämän saitin ottamaan ja Zerman saa Murkulan maahan, mutta ei edes ennätä saada, kun sieltä sitten Bohansa hänet kuittaa ja ei onnistu Lounea tätäkään kierrosta viemään ja jälleen kerran on säästökierroksen edessä. Ei ole nyt Lounea onnistunut näitä kierroksia kairaamaan ja melkein jopa rohkenisin väittää, että se kaatuu noihin 1v1, mitkä hävitään ympäri mappia ilman, että niistä tradeja otetaan. Hyvin kuitenkin sinne mennään poppoilla saitille, mutta käytännössä sitten vähän turhaan siellä 1v1 hävitään ja jälleen kerran Mejaks Tomin kaataa tuolta, ei ole nyt ollut statsiensa veroinen vai onko? Oho. No 8 härkää, kyllä se nyt ihan kohtuullista suorittamista on kaikin mahdollisin standardein, eli ei ole kyllä onnistunut näitä kierroksia nyt avaamaan viime aikoina, vaan Lofa kiskannut tästä 4 kiekkaa putkeen. Nyt on tämmönen vähän puoliosto sille, että seuraavalla kierroksella saadaan rahat. Zermani löytää sieltä kivasti pään ja Vita on sillä välin itsensä hautaan vienyt ja nyt tästä Zermani varmaan koittaa jotakin päitä löytää, mutta eipä tässä nyt ihan hirveästi tehtävissä ole. 12 HP eikä armoreita. No onnistuu siitä seinän läpi hiukan läiskäyttämään, mutta eipä sillä kovin pitkälle päästä.
Lounealla nyt jälleen on ostokierrosta vuorossa. Vita sai muuten tuolla Suicidella itse asiassa 008, melkein 007, mutta koska oli yksi fragi siinä vaiheessa, kun tuo 7 kuolemaa oli, niin ei onnistunut bondeja vetämään, mutta nyt on sitten 008. Ja ei ole kyllä Lounea onnistunut muutenkaan kovin kovaa ampumaan vastaan, sillä täällä on ollut rautainen pito varsinkin täällä longilla. Ja se on kyllä dustissa se, että jos sä et teropuolella tuota longia haltuun saa, niin peli kyllä vaikeutuu huomattavasti. Koska kyllä jos se longikontrollin saa, niin CT joutuu sitten tuossa arvailemaan, että missähän se vihu saattaisi olla. Ja tuosta pääsee nimittäin aika nopeasti splitillä alle. Ja nyt sitten Loune ottaa tämän longikontrollin ja rohkenisin väittää, että tässä ei nyt kannata alkaa hätiköimään nyt kun tämä kontrolli on saatu, vaan no niin, käystä siellä. Avikalle itse asiassa syöttämässä ja Nexax on myös valmiina ja tässä nyt hiukan lähdettiin ehkä ahnehtimaan, kun saatiin tuolla kontrolli ja lähdetään ottaa rehtiä tuolta pitkältä. No, se tekon avikka oli sitten täällä jossain aivan muualla. Tuohon olisi se avikka ollut kiva toista avikkaa vastaan ja ei ole edes Lofa lähtenyt rotateemaan tämän myötä, vaan jälleen kerran ei onnistuttu tuota longia ottamaan haltuun. Toki kyllä Lofalla varsin konklusiivinen tuo puolustus, että siitä ei kyllä ihan noin vain läpi kävellä, mutta tässä hiukan tämmöstä rosoisuutta on tässä pelissä, eli ei saada ihan näitä dueleita kääntymään, eli ilmeisesti tässä nyt haetaan sitä perinteistä dustia, että otetaan vaan rehtiä ja sittenhän siinä käy niin, että jos ne rehdit hävitään, niin ei se peli sitä sitten hirveästi etene. Sinänsä ihan toimiva taktiikka, mutta siinä missä Lofa on ollut vähintään kahdestaan aina näitä puskuja pitämässä ja onnistunut sitten nämä fragitkin ottamaan, niin Lounealla on kyllä paha paikka. Saa nähdä, että onnistutaanko tässä kääntämään ehkä niin tietty aika lisän aika voisi olla. Tässä on nimittäin 6 rundia otettu tukkaan. Varmaan on semmonen fiilis, että nyt ei niinku mikään toimi ja kaveri vaan ampuu paljon kovempaa, mutta eihän se Lofallakaan ole mitään supermiehiä tuolla, vaan kyllä ihan tavallisia kuolevaisia Counter-Strike-osujia ja varmasti Lounealtakin niitä osuja löytyy ja ei vaan ole nyt ihan vielä herännyt tähän peliin. Siellä yksi piisla, mutta muuten aakoita ja jälleen muuten haetaan ilman mitään flasheja tai mitään tuota rehtiä. Ja mä oon hiukan välillä kostautunut, mutta nyt nämä saadaan nämä duelit toimimaan. Hiukan on vain hidasta nyt tämä, kun saadaan tuo B-saitti haltuun. Ei taida olla tietoa siitä, että B-saitti on kokonaan hallussa. Vaan pommi sitten, ja nyt käydään vaan niinku, no kyllähän se näinkin toimii, että käydään vaan telottamassa. Tuo vihollinen on varmasti kyllä tietää, että Metsaks täällä alhaalta löytyy. Tomi on tuossa sitten ensimmäisenä ehkä tulilinjalla, mutta löytää Metsaksin päin. Ja näin se nähdään, että sitten kun ne rehdit menee omaan suuntaan, niin näistä kierros näyttää todella helpolta, mutta kyllä niinku rohkenisin jälleen kerran väittää, että oli melko lailla riskikäs tuo, että lähdettiin silti 1v1 hakemaan, vaikka oli tuo B-saitti kokonaan auki ja smokilla eristetty, että siinä olisi ollut kyllä huomattavasti varmempi vaan mennä 300 sinne B-saitille ja sitä pitää nimittäin jos olisi 1v1 kääntyneet toiseen suuntaan, niin se olisi ollut jälleen kierros. No nyt syö kyllä komeasti naatin, taitaa mennä yli 100 damagea tuossa tiiviltä yhteensä yhteen naattiin. Varsin nätti garnaatti löytyy sieltä. Pitäisköhän tässä nyt ottaa tuohon naattinäppäimelle sormi, niin muistais ehkä näitäkin joskus tehdä. Siinähän näkee kivasti, että sieltä joku pulla on tulossa. Ja kyllä tässä Lounea myös tästä midistä on aika useasti käynyt syöttämässä vähän niin kuin ilmaiseksi noita frageja, eli onkohan vähän niin kuin justiinsa
Just ihan hetkeksi jäänyt vähin, että pelataan vähän tämmöstä puggimeininkiä, että lähdetään hakemaan niitä dueleita ja jos ne voitetaan, niin voitetaan kierros ja jos hävitään, niin hävitään kierros. Sinänsä ihan toimiva, jos on erittäin kovaa osujaa tiimissä ja ehkä vähän vähemmän kovaa osujaa vastustajalla. Mutta se sitten toimii huomattavasti heikommin, jos on tasaiset tiimit ja toisella joku strategia. Nuija kuitenkin siitä onnistuu yhden tiputtamaan, mutta 3v1 joutuu tästä rakentamaan. Kyllä oli aika aikaisessa vaiheessa sen näköinen, että se ei lounaalle tule kääntymään. Ja jälleen kerran on säästön edessä. Katsotaan tuleeko sieltä kuitenkin Force ostaa siellä kolmella jantterilla olisi AK-setteihin varaa. Ei sen täällä lähdetä sitä kokeilemaan, vaan nyt ihan niin rehtiä säästöä ja koitetaan noita viimeisiä kierroksia hakea. Tästä jos lounaa nimittäin kiskaisisi vaikka edes sen 6 kierrosta, niin ei se huono ole ja kyllä kaikki mahdollisuudet on vielä tämä mappi ottaa. Ja louneallahan on tosiaan se tilanne, että tämä pitäisi molemmat mapit voittaa, jos mielii siihen top 4. Ei nyt ihan varmaksi voi sanoa, että oliko se top 4, jotka tässä playoffeihin menevät, mutta etäisesti muistan, että joku kummin kaiman kaveri olisi joskus sanonut, että Kanaliigassa 4 top-jengiä menee playoffeihin ja tässä nyt aika tiukasti lounea taistelee, että tässä pitäisi ne molemmat kartat ottaa. Kyseessä siis ensimmäinen kartta, 2 kertaa best of one lounea vastaan Lofa ja Lofa nyt tässä johtaa tätä karttaa ja sieltä fulla pistelee savoja läpi. Ei kyllä näytä lounaalla toimivan yhtään mikään. Kyllä varmasti harmittaa lounaa, koska tässä niin näyttää vaan, että kaveri vaan pistelee. Kaveri vaan pistelee. Lofa fulla laittaa siitä 4 kaveria vattalleen ja ei sitä B:lle mennä, kun toinen reskii savuista puolitiimien maihin. Vita ei ole myöskään kauheasti herännyt serverille, kaverilla 0 fragia, eli vähän on ollut vaikeaa ainakin Vitalla. Ei nyt suoranaisesti ole hirveän kuumana kukaan muukaan lounean puolella, että tässä enemmänkin Metsä, Bohan ja Hamismatti ovat olleet aivan liekeissä ja pistelleet näitä dueleita. Sen lisäksi Bifa hakee ja se korjaa Lofa. Firmahan on vaihtanut nimeä tässä vasta, ei ole varmaan vuottakaan siitä, kun firman nimi vaihtui Bitfactorista Loihde Factorin, kun Loihde tämän suuremman konsernin loi. Itse asiassa muista, mikä firma oli, joka sen nimensä Loihdeeksi vaihtoi ja osti Bitfactorin pois, mutta Loihde Factor nykyään ja jälleen kerran on menetetty 2 kaveria ja olin juuri sanomassa, että Lofa ei hae näitä dueleita, vaan on aina joku treidaamassa. Tässäkin 2 kaveria on ottamassa ja tämä on sitä, mitä lounaa ei tee. Eli lounaalla aika paljon sooloilee ja luottaa siihen, että pystytään ottaa sitä rehteä ja siinähän käy vähän niin, että vaikka sä saisit sen ekan fragin, niin sit siellä jos on vastustajalla se kaverit treidaamassa, niin se menee sitten 1-1 sekin riskipelaus. Ja ei kyllä näytä siltä, että lounealla on millä vastata tähän Lofan tiimipelaamiseen, vaan on käytännössä ollut yksilösuorituksien varassa ja niiden voitettujen duelien varassa nämä kierrokset, mitkä lounea on vienyt. Käytännössä 3 kierrosta pislakierroksen jälkeen ja sen jälkeen 1 kierros, missä niitä rehtejä pystyttiin ottamaan 1v1 ja sitä kautta se kierros kairaamaan, mutta kyllä on Lofa näyttänyt erinomaista peliä tässä kartassa. Hamismatti nyt kyllä saadaan tuosta midistä ja nyt tämä on sitä mitä lounea kaipaa, eli saadaan avattua tuota karttaa, että mappikontrolli siitä saataisiin. Ei ole kyllä nyt haettu oikeastaan mitään. No sortilta nyt porukka lähtee ja jälleen kerran Nuija siellä yksin ja kaatuu tähän 1v1. Ja nyt sitten pelit on tasan tosi Metsäks kyllä tästä itse haki tätä 1v1. Olisi voinut kääntyä kummin vain, mutta tällä kertaa se kääntyy Lofan puoleen ja nyt on, vaikka onkin monesta suunnasta tulossa lounaa, mutta on vähän jäänyt tuon telineelle. Tomi kuitenkin täällä valmiina fulla, sillä väli myös kaatoi ja nyt näyttää sitä, että lounaa tästä kuitenkin 1 kierroksen voisi saada, jos ei Metsäks mitään ihmeitä tee. Ennettiin 1 ihmeen tekemään, onnistui sitä Tomin ottamaan ja nyt on sitten Metsäksistä kiinni. Pystytäänkö tämä pysäyttämään? Ei kyllä riiteekki hommiksi menee. Ja Vita, Zerman, Zeteko, dynaaminen trio, joka sitten tähän kyllä jää.
kapteeni Metsaks vastaan Zerman Vita. Löytäisikö tässä nyt Vita sitä peli-iloa lopulta? Mikä on ollut ehkä tässä ensimmäisellä puoliskolla hiukan hukassa, ei löydä. Metsaks sieltä löytää Vitan ja nyt on kyllä pläntätty Zermanille. Ja nyt on kyllä Zermanilla voiton avaimet käsissään. Tietää, että tässä feikki on kyseessä. Ai, kapteeni konnektaa päähän, mutta ei riitä kun on... Ehtiikö defuseemaan? Ei taida ehtiä. Onnistuu tämän viimeisen kierroksen ottamaan siellä kapteeni vähän pelottelee, löytää kaverin pään, mutta ei se tuolla M4, kun vaikka pään löytäisi, niin ei se riitä, pitää osua vielä toinen panos. Ei ollut naattia eikä mitään muutakaan kamaa, millä heittää se viimeiset hiparit sitten pois, vaan Lounea siitä sitten sen 5. kierroksen saa, mutta kyllä tämä pahalta näyttää, nimittäin kyllä mielestäni hiukan teropuolinen kartta on. Oisko hiukan muuten tullut balanssia karttaan, jos kun tehtiin tämä uudistus, että tästä ei nyt tonne tuplaoville näe, eli sieltä nyt lähti muuten Lounea hakemaan midi-konsolia. Tää on itse asiassa aika perinteinen taku, että kummallakin saiville lähtee yksi kaveri ja sitten midistä loput. Ja näyttää itse asiassa toimivan varsin hyvin, nimittäin tässä ehkä yllätetään hiukan Lofa ja pystytään sieltä pari antteria kaatamaan ja siinä sitten Zerman jättää Hammismaatin, Vita jättää kapteenin ja ei ole enää Bohansakin ottaa sitä nuijasta päähän. Lounea aloittaa varmasti, voittaa tällä kertaa pistolikierroksen ja tästä nyt on... Jos Lounea tästä nyt onnistuu muutaman kierroksen ottamaan, niin pelihän kääntyy aivan päälaelleen, nimittäin onhan tämä totta tosiaan, kun miettii, niin on tämä CT:llä helpompi tämä tiimipelaaminen ja treidien ottaminen kuin mitä Terolla, jos ei sitä ole sitä treidaamista ja yhdessä menemistä harjoiteltu, niin CT-puolella se tulee vähän niin kuin defaulttina, eli yleensä porukka osaa nämä peruspositiot ja tavallaan tulilinjat, että mistä näitä pitää pelata. Siellä sitten lähdetään tärkeä osalle Lopa lähtee ja ZTK tästä kolaa pari nuija siellä nuija auttamassa ja nämä tästä kaverit kahdestaan tämän kierroksen hoitavat ja eihän siinä toki kello kädessä kauheasti tee. Glock on hiukan huono ase tämmöisiä rynkkylaitoksia vastaan. 10-7 Lounea kaventaa ja nyt on tämmöiset jäämäaseet Lounealla, eli jos tästä pystyy kierroksen ottamaan, niin on kyllä erinomainen tilanne Lounealle ja siinä on Lofalla pieni etulyöntiasema, sillä kaikenlaista kamaa löytyy ja AK:t kädestä, jotka ehdottomasti ampuu kovempaa kuin nuo röpöttimet, mitä vastapuolella on, ja se, niin käy, että sieltä ne röpöttimet kaatuu saman tien. Kuitenkin nuija on täällä paikalla ja pistää stopin tälle etenemiselle, mutta tässä että Lofalla on tämä hallussa, mutta Lofa tekee itse asiassa samaa mitä Lounea tekee, eli lähdetään yhdellä pelaajalla lähdetään noita frageja ja ratkaisuja hakemaan ja se ei pääty hyvin, kun tuolla on CT valmiina näihin puskuihin ja joutuu sitten tässä 3-3 rakentamaan. Sitä oli juuri kehumassa, että tässä ei nyt menty tuonne longille, kun se saatiin haltuun ja nyt joutuu sitten Lounea hiukan arvailemaan, että mihin Lofa on mennyt. Tässä kuitenkin CTK on valmiina kuuntelemaan, että josko siitä rotatea tulisi. Itse asiassa eihän tuostakin taitaa äänettömästi pystyä kiertämään, jos ei sitä kukaan piikkaa. Ja nyt sitten epäonnistunut savu siihen, ei blokkaa oikeastaan yhtään mitään ja täällä nyt viimeisenä nuija onnistuu yllättämään, ei connectai, onnistuu kuitenkin kapteenin tiputtamaan siinä saman tien, nimittäin tipahtaa. Itse ZTK on nyt hyvässä paikassa. Yllättämään aivan erinomaisessa paikassa, mutta ZTK onnistuu tiputtamaan sekä Pullan että Metsaksin ja tärkeän kierroksen ottamaan Lounealle. Nyt pelasi Lounea erinomaisesti tämän tilanteen ja oli kyllä erittäin hyvä rotate sieltä ZTKlta midistä selkään sortin kautta ja onnistuu tämän kierroksen ottamaan ja pakotaan Lofan säästökierrokselle ja sitä kautta Lounealla on tässä nyt mahdollisuus kaventaa 90, mikä on erinomaisen tärkeää. Säästökierrosta siellä parit armorit, pari jotakin asetta löytyy ja sieltä CTK ryskeästi midistä. Tämä on härskiä touhua. Kaveri vaan kävelee midistä ja on silleen, no niin, menkää istumaan pojat.
Ja sieltä Sermanikin hoitaa. Nyt on päässyt slowesti tälle serverille. Ei selvästi toiminut tuo tervetuloa. Nyt on ihan eri ääni kellossa. Toki sieltä pystyy pikkuinen Pisla dueli, mutta Tomi tämän varmoin ottein sitten kuittaa. Ja nyt on sekä Tomi että Nuija että ZTK päässeet serverille. Siellä Metsäks kuitenkin 21 härkää taulussa on kantava voima Lofan puolella ja nyt osto-vastaanostokierrosta, ja nyt jos Lounea tämänkin tästä vie, niin siinä Lofalla voi olla vähän miettimisen paikka, nimittäin tässä on kuitenkin 4 kierrosta tullut tukkaan, ja siinä voi pikkuhiljaa alkaa putti tutisemaan, jos kauhean monta kierrosta vielä turpaan tulee, nimittäin kyllähän tässä Lounea on aika hyvää CT-puolta esittänyt. Tervani röyhkeästi tuosta savun läpillä iskii menemään. Ai että siinä on jälleen tämmönen kiva grafiikka tuossa kuvassa. Ja nyt vähän lähtee kyllä takki auki toinen midi, mutta ei ole tietoa, että siellä toinenkin kaveri on. Ja nyt ollaan muuten hyvin näillä mestoilla, että treidataan nuo tapot ja on tieto sitten, missä se vastustaja on ja pystytään se siitä ottamaan enää. Kapteeni Hamismatti kahdestaan joutuvat tätä tekemään, kun on Lounean aggressiolle ei ole löytynyt vastausta, ja kyllä on ollut sen verran varmaa tämä Lounean CT-puoli, että ei tästä kyllä 2v4 pystytä varmastikaan voittamaan. Vaikka minkälaisia ihmettekoja lähdettäisiin tekemään. Tornia jää siihen. Nyt alkaa itse asiassa näyttää hiukan pahemmalta, nimittäin jos tästä vielä alikka toisen connecti. Toisen shotin connectaan on nyt aivan maitona. Hamismatin ruutu ei näe yhtään mitään. Vongaa kuitenkin, että siinä Nuija on, ja Nuija onnistuu piikkaamaan juuri oikeaan aikaan. Nuija tiputtaa sitä kapteenia Hamismattia enää viimeisenä hengissä ja löytää kuitenkin Nuijan ja 2v1. 2v1 lähdetään tekemään. ZTK täällä odottamassa sieltä Vita. Että granaattia päähän, ja nyt pääsee Hamismatti yrittämään ZTK ja Vitaa enää viimeisenä, ja Vitalla ei ole kyllä hyvin mennyt 4 fragia ja 14 kuolemaa, ja nyt tästä pitäisi tämä klutsi ottaa. Hamismatilla ei hirveästi hipareita ole. Pitäisi connectaa nämä sotit, mutta ei löydä Vita. Siinä sitten hävitään tämä 4v2. Juuri kun pääsi sanomasta, niin Caster Ringsi tapahtuu ja Lounealla lurisee kierros pahemman kerran. Siinä ehkä lähdettiin vähän turha hienoa hakemaan, kun torni pystyssä ja ei onnistuta siitä oikeastaan sitä tornista yhtään mitään tekemään. Ja sitten Lofa tästä rankaisee ja Hamismatti erinomaisella avikka pelaamisella tuon kierroksen ottaa. Tullaan lähtee longia hakemaan, siellä ei ole kuin Nuija puolustamassa. Tässä kyllä saatetaan joutua tämä longi Lounean puolelta luovuttamaan, nimittäin kyllä tämä 2v tai jopa 3v1, kun tästä lähdetään tulemaan, niin aika vaikea se on pitää. Toki jos tuossa Nuija onnistuu hengissä pysymään, niin kyllä sitten taas puolestaan on, ja no niin, siellä Hamismatti flashaa omia ja Nuija sitten sanoo, että thank you very much. Meikäläinen ottaa tästä nämä, ja nyt kyllä Lofa kävi syöttämässä aika helpot siihen Nuijalle. Ei mitään kyllä tosin Nuijalta pois ottamatta, siinä erinomaiset connectit noihin päihin löytyy. Kursori löytää tiensä päähän ja sieltä Germani käy syöttämässä Hamismatille. Mikä siinä on, että se avikka pitää piikata? Mikä siinä on? Tosin tästä ei ehkä ollut tietoa, että siellä avikka olisi, mutta toisaalta jos siinä Nuija oli hyvässä positiossa pitämässä tuota, niin miksi se pitää käydä se kulma piikkaamassa? En tiedä. Mekchaksi on täällä hiipinyt itse asiassa A-saitille ja nyt en tiedä onko tästä tietoa, ja Tomi on kyllä hyvässä paikassa. Hamismatti missaa sotin ja se kyllä avaa tämän kierroksen täysin. Tomi pystyy sen clean uppi tehtävänsä hoitamaan siinä Vitan nurkassa. Ja ei itse asiassa onko se nurkassa, mutta Tomi sitten pääsee tämän yllättämään, ja eihän tässä Metsäksillä oikeastaan mitään saumaa ollut. Nimittäin kahdesta suunnasta jos ammutaan, niin on aika vaikea kahteen suuntaan venyä. Lounea ottaa siitä varmasti kierroksen ja pakottaa Lofan jälleen kerran säästökierroksella. Siinä onneksi Lounealla oli nimittäin sen äskeisen häviön jälkeen tarpeeksi rahaa, että pystyy ostamaan. Ja sitä myöten pysymään tässä pelissä mukana, nimittäin erinomaisen kriittistä, että Lounea tästä tämän kartan ottaa, jos mielii jatkopaikkaa, sillä kaksi Lounean takana olevaa tiimiä pelaavat tänään kesken, tai en tiedä onko tänään, mutta tällä viikolla pelaavat keskenään, ja
Ihan sama oikeastaan kumpi voittaa, jos voittaa molemmat, niin Lounea on playoffeista ulkona. Toisille tosin... No siinä on pari vaihtoehtoa, mutta voittoa tästä Lounea on kyllä haettava, jos haluaa paikkansa varmistaa, ja tässä haetaan, ja nyt on kyllä erittäin vaikea tilanne sellaista. Meikäläinen selittelee niin luopa kävelyt kaikille kierroksella ja rankaisee kyllä erittäin pahasti, ja nyt pitäisi Zermani tämä hoitaa. Pitäisi ehdottomasti tämä Kutsi hoitaa, ja Zerman on paikalla, onnistuu tämän ottamaan, kyllä oli aivan erinomaisen tärkeä kierros. Meinataan ekorundille lurista, nähtiin muuten eilen aika pahaa lurisemista ekorundeille tuolta sekä Alm Partnersin että Sofikeetin puolelta, kun tuo kolmas Divarin ottelua pelattiin. Mutta tässä pelissä ei olla taidettu ekorundille kertaakaan hävitä, että sikäli on ollut varsin varmaa tekemistä. Se on aina jännä, miten se ekorundi jotenkin yllättää, kun kaverit tuleekin paljon kovempaa vastaan, mitä aikaisemmin. Se on hyvin hämmentävää. 11-11 erittäin tasaista peliä nyt ostorundia jälleen ostorundia vastaan. Bohansa lähtee, nyt annettiin kyllä todella helposti tämä longikontrolli ja siinä vaan kävellään saitille. Ei ole kuin Zerman paikalla, on kyllä varmasti ei ole tietoa, että Bohansa tuossa lähellä on ja vähän pääsee yllättämään Zermanin. On kyllä naatti kädessä aika pahasti. Tomi kuitenkin tästä onnistuu tukemaan tätä erinomaisesti. Missä itse asiassa Tomi on? Tomi on täällä mikä tää on tää, missä Tomi on? Tää on mutta mikä tuo on tuo niinku sortista, kun tullaan ulos? Onko se joku ledge? Catwalk se ei taida olla. Nyt onnistuu kyllä Lounea erittäin hyvin pitämään tämä. Ja se on itse asiassa sandwichikin tulossa. Kyllä varsin hyvä pito. Se annettiin longi aivan ilmeiseksi ja Lofa vähän ehkä jäi ansaan siinä, että näinkö helposti tämä longi tästä saadaan, mutta Lounea oli heti valmiina, että tästä nyt longi hyökkäys tulee ja oli siellä 4 pitämässä A-saittia ennen kuin Lofa ehti sinne saitille, niin kyllähän se kovasti vaikeutuu se A-saitin ottaminen, jos siellä on 4 ja sen sijaan olisi 2 äijää, mikä se normaali pito olisi. Toinen ostokierros ei ole kamaa ihan niin paljon nyt Lofalla. Savuja on aika vähän, itse asiassa pelkästään 2 savua ja jos tästä jotakin executea mieli tehdä, niin se vaikeuttaa. Ja nyt sieltä A-splittiä lähdetään hakemaan. Nyt on ehkä hiukan paremmat paikat Lofalla tätä executea tehdä, nimittäin päästään tuota myös hakemaan. Tomi on kuitenkin erinomaisessa paikassa, on boostissa tuossa CTK:n päällä, aika vitan päällä sama, mutta onnistuu tuosta sitten yllättämään pahasti ja siitä Nuija pääsee metsäksi selkään. Nyt on Lounea niskan päällä. Nyt on Lounea päässyt niskan päälle, onnistuu näitä pitoja pitämään ja nyt on se tilanne, että varmaan eihän täällä mikään toimi. Siinä on nimittäin Lounea napannut 8 kierrosta Terrakoilla ja Lofa onnistunut ottamaan vain 1. Ja nyt onko niin, että nousee nuo 3, tai itse asiassa Louneahan on tuossa 5 kierrosta Terrapuolella ja nyt voi olla, että nousee arvoon arvaamattomaan nuo 5 voitettua kierrosta, sillä Louneahan on aivan muutaman kierroksen päässä pallosta ja pakottaa Lofan jälleen kerran ekoon. Ja nyt jos tässä ei mitään kauhean suuria virheitä Lounea tee, niin onnistuu varmaankin tästä sitten 14 kierroksen tämän kääntämään. Sorsilta vauhdilla mennään. Tomi on kuitenkin valmiina tähän ja onnistuu parikin kaveria tiputtamaan erittäin aggressiivista puskoa. Siinä näkee Tomi varmasti tämän naatin ja tietää, että siellä joku on. Ei kyllä, siinä onnistuu juuri katsomaan poispäin, kun siitä kapteeni juoksee ohi, mutta kyllähän tässä aika lailla. No joo, metsäksi siitä täysin yllättää Tomi ja Nuija. Siinä on kyllä aivan kujalla olevat kaverit, ei ollut mitään hajua, että mihin suuntaan katsellaan, en edes tiedä mitä ne tuossa tekivät, siellä tuossa kyllä saattoi, ainakin olisi pitänyt olla tieto, että siellä sortilla väkeä on, eli no, saa nyt nähdä, että oliko tämä se ratkaiseva lurina, millä tämä kierros lähdetään häviämään. Zerman kuitenkin katsoo ainakin oikeaan paikkaan. Siinä onnistuu tämän ottamaan toisenkin Zermanilta jälleen kerran tärkeät fragit. Jos tässä olisi nimittäin Zerman lurissut ensimmäiselle, niin olisi Lounea ollut pulassa ja nyt saadaan se 14 kierros. Ehkä pieniä sydämen tykytyksiä aiheutti tuo äskeinen anti-eko kierros, mutta kyllähän se sitten varmoin ottein saadaan
saadaan hoidettua. Serman sinänsä on ollut erittäin hyvässä vedossa nyt tässä kartassa, nimittäin ei ole ollut aikaisemmissa peleissä ehkä se ratkaisija. Mutta nyt on kyllä erinomaista pitoa ja nyt jostain syystä Lofalla on kääntynyt tää peli samanlaiseksi, miltä se näytti lounealla tuolla terrapuolella. Eli tässä vaan lähdetään niinku yksi kerrallaan jäätymään tonne. Jälleen kerran täällä on kaikki erikseen, ainoastaan Metsaksi ja Bohansa hiukan tuossa. Ja no, Tomi kyllä nyt jää tuohon rehtiin ja siis ihan saman näköistä, nyt vaan toisinpäin. Eli käydään tuossa midissä turkkimassa ja sitten vaan jäähän siihen midiin. Kyllähän se nyt yleensä, jos avikka tuosta midistä kattoo, niin jostain syystä se on pakko käydä katsoa, että onko se avikka siellä ja sittenhän siihen jäähän. Ja nyt kun katsotaan, pystyykö Hamismatti tätä kierrosta täällä avikalla esimerkiksi kääntämään. Nyt muuten tulee jotakin FPS-droppeja. Katsotaanpa tuon striimitiedot mukaan, että tuleeko siellä frame-droppeja. Ei kyllä, se näyttää ihan hyvältä. 3-4 ja siinä sitten Metsaksi jää puolestaan. Mihin se edes jää? Hetkinen. Oliko se nuija, joka tästä Metsaksin tiputti? Ja noin. Se oli aika varma pito ja lounaa tästä nappaa itselleen mappipallon ja on kyllä ollut erittäin vahva tässä CT-puolella pystynyt kyllä todella hyvin nappaamaan näitä CT-puolen kierroksia siinä, missä oli kyllä varsin heikko CT tai tuo terrapuolen lounean esitys. Mutta niin on ollut kyllä myös Lofalla, että ei ole pystytty tekemään yhtään mitään. Toki myös lounealla nämä pidot on ollut aika tiukasti ja tämä ehkä suurena erona, että Lofa otti aina tämän longin haltuun ja lounea puolestaan antaa tämän aika lailla vapaasti. Siinä Hamismatti nyt onnistuu tärkeän fragin ottamaan ja pystyy tästä ehkä Lofalle kierrosta hiukan avaamaan, nimittäin mappipallo lounealla käsissään ja tästä jos kierroksen ottaa, niin se on Sorano ja lounea on lähempänä playoff-paikkaa. Nyt siellä pikkuhiljaa hiljaa hiivitään longilla. Tomi on kuitenkin valmiina tähän ja sieltä olisi nuijan rotat jo tullut, jos ei Hamismatti olisi tullut räiskimään selkään. Nyt pystyy kyllä 5v3 tästä rakentamaan ja Hamismatti on tästä tärkeät fragit ottanut niin, että kyllä vaikeasti muuttuu tämä viitekkiä. Nyt Tomi vetää hiukan liian leveäksi, mutta häntä ei siitä sen sijaan ei rokoteta. Ja nyt kärisee sitten vielä siihen ja Vita enää viimeisenä ja Vitalla ei... Niin julmaa kuin se onkin, niin Vita ei ole tässä pelissä kyllä semmosia ninja-otteita näyttänyt, että tästä retakeä saataisiin aikaan. Lähtee kuitenkin hakemaan sillä rahaa. No, ois tästä kyllä voinut säästääkin. Että ei nyt sinänsä olisi ollut mitenkään väärä kooli. Vita onnistuu kuitenkin yhden ottamaan ja nyt on sitten... Nyt pitää löytää se pää ja Vita löytää pään. Vita klutsaa. Vita on löytänyt tiensä serverille, on tässä onnistunut ottamaan hyvin frageja ja ratkaisee tämän pelin 4 fragin kierroksella. Siinä missä Vita ei ollut ihan mukana tuossa alkupelissä, niin herää sitten viimeiselle kierrokselle, että nähtäisinkö mies serverillä sitten seuraavassa pelissä. Nimittäin tästä toisella Best of Oneilla jatketaan. Mutta joo, Vita tosiaan ensimmäisellä puoliskolla ei montaa fragia saanut ja sitten toisella puoliskolla varsinkin viimeisellä kierroksella 4 härkää ja ottaa sillä tämän pelin, sillä tuo jos olisi hävitty, niin siinä ei olisi tiennyt, että olisiko sitten peli toiseen suuntaan kääntynyt. Tällaiselta näyttää siellä Metsaks ja Tomi olivat ne kovat työjuhdat ja siinä sitten tietysti German Nuija myös Lounean puolelta ja sitten Hamismatti kovaa peliä pelasi Lofan puolelta ja tämä nyt kyllä ratkaisi nuo Lounean, no en olisi uskonut näin sanovani, mutta hyvin pelatut terrorundit, mistä voitto saatiin otettua, sillä ei onnistunut Lofa yhtään. Tai no yhden terrorundin onnistui tuosta nappaamaan ja se ei kyllä valitettavasti riitä.
päästään morakierrosta vetämään ja tässä kyllä, tässä mapissa ehkä alkaa jo merkitsemään se, että kumpi aloittaa CT-puolella, sillä tämä on, no, siinä missä äskeinenkin kartta oli muka tasainen puolien välillä, niin kyllä se CT aika pahasti siinä jyräsi molemmilta tiimeiltä. Nähtäväksi jää, että onko tässäkin nyt silleen, että CT-puolella vallitsee se dominanssi ja se kumpi sitten paremman CT-puolen pelaa, niin tämän mapin vie. Tosiaan, mikäli oikein luin tuota taulukkoa, niin Lounea vie jälleen kerran puukkokierroksen. Toinen putkeen. Kaverit on selvästi liekeissä tässä puukkokierroksella. Joo, siis tosiaan jos oikein tulkitsin noita lohkotaulukoita, niin Lounea on varmistanut nelossiansa lohkossa ja äskeisellä mappivoitolla se tosiaan mielestäni varmisti tuon nelossian ja sikäli myöskin mielestäni on playoffeissa. Kukaan ei ole ainakaan valittanut, että olisin väärässä, joten oletan nyt, että se on se top 4, joka playoffeihin menee. Ja Loihdefaktorhan on tosiaan ollut jo. Oli jo varmistanut jatkopaikkansa aikaisemmin ja oli itse asiassa varmistanut jo kakkossiansa aikaisemmin ykkössijasta taistelijaa. Äskeisen mapin häviö sitten sen ratkaisi, että sitä ykkössijaa ei nyt tässä tule, mutta on tainnut kakkossijansa varmistaa ja sieltä CTK on valmiina Apsissa. On yhden tiputtamaan ja nyt siellä sitten on vastaanottokomitea valmiina, onko Lounea ja Tomi hiukan myöhässä tähän tilanteeseen. Tässä saattaa tulla, että Artsilta jyrätään, ei hienosti kyllä backkää tuosta. Autodirektori heittää juuri vähän aikaa pois ja siinä kyllä nyt Loppa kävelee komeasti päälle. Nuija kuitenkin on täällä ottamassa vastaan. Nyt mennään kyllä sinne saitille, missä on jo enemmän porukkaa vastassa. Eli Nuija sekä Zermani täällä pysäyttämässä ja siellä vielä ZTK on tuolla A-saitilla odottamassa. Nyt tässä todetaan Amismatti ja Bohansa huomaavat, että ei saakeli siellä 2 kaveria on pysäyttämässä. Nyt tätä kyllä aivan liian leveäksi ZTK tuon piikin. Syöttää itsensä aika halvalla, nimittäin olisi ollut erittäin tärkeää pysyä hengissä, että olisi odottanut nämä rotateijat. Siinä nimittäin aina tuo 2v1 on aika paha otettava ja jälleen nyt Nuija menee pikkusen yksin tähän tilanteeseen ja ei onnistu Zerman ottamaan trade. 3v2 tilanne tästä nyt sitten kaatuu ja Lofa tästä Pisla-kierroksen vie. Jälleen hiukan tätä Lounella nähtävissä sitä, mikä oli haasteena myös tuossa Dustissa, eli ei ihan mennä tiiminä, ei haeta noita tradeja, annetaan pikkusen helppoja siinä missä olisi esimerkiksi tuossa voinut CTK backätä ihan tuosta saitilta, koittaa yhdellä yrityksellä hiukan piikata ja koittaa, että löytyisikö sieltä pää, ja jos se ei löydy, niin backkaa pois ja koitetaan 3 retakeä hoitaa. Siinä on nimittäin kuitenkin aina se pelko, että siinä vaiheessa kun toinen alkaa plänttäämään, niin siinä pystyy sitten hiukan piikkaamaan. Nyt lähtee nopeata executaa Lofa taas hakemaan täysillä apartmentista, mutta tulee eri kautta. Amismatti painelee. Ei voi olla. Aika hävytöntä. Aika hävytöntä. On likasta. Pislat oli vastassa tiimillä, mutta on tuo kyllä silti likaista. Kaveri menee Bisoni kädessä. Nappi pohjassa, apsit läpi. Ai. On se melkoista. Siinä oli selkeästi takuna tuo ryysi. Tuo ei nimittäin kyllä. Ei kauhean usein toimi tuo apsin ryysi, mutta toki kun Louneella pelkät pislat oli, niin ei siinä kyllä ihan hirveästi ollut mitään tehtävissä. Lofa pistää 2-0 nyt sitten Lounea saa ostokierroksen. Tämä on kuitenkin aina tämä 3. kierros pikkusen heikko osto tuolla CT-puolella. Jos on nuo 2 ekaa kierrosta joutunut tukkaan ottamaan, joten no, toki Lofalla on vielä nuo röpöttimet kourassa, eli sieltä todennäköisesti jotakin ryysiä on tulossa ja tässä nyt ei itse asiassa näyttää vähän siltä, että Lounea ei ehkä osaa aavistaa tätä. Täällä vielä nämä röpöttimet on nimittäin yleensä se taktiikka on hiukan erilainen. No, on tämä kyllä pito on kyllä aika takana, eli siinä komea naatti muuten osuu hienosti tuohon
Koko poppooseen, jos tuossa on tieto, että siellä porkkaa on, niin tuo on kyllä varsin näppärä naatti, pitääpä opetella tuo line-upia itekin. Sieltä Servani Boostissa tässä on varsin hyvä mahdollisuus onnistua hyvä crossfire setuppaamaan ja näinhän se on, että Sermani siitä kaksottaa selkää siinä kun sitten Sermaniin käännytään niin nuija hyppää esiin ja tässä on aivan tämmönen oppikirjamainen suoritus, miten B-pito pitää tuommoista heikkojen aseiden ryysiä vastaan ja itse asiassa ihan muutenkin. Eli ei myydä itseään halvalla, vaan piikataan vasta sitten, kun vastustajat on selin itseen päin, mikä siis siinä oli kyllä erinomainen pito ja ei annettu Lofalle yhtään mitään mahdollisuuksia tuota kierrosta ottaa. Nyt sitten Lofa myös pääsee ostamaan ja pääsi dumppaamaan nuo röpsöttimet pois käsistään ja saa tästä kierroksia. Nyt sitten on tämmönen oikea full buy, molemmilla on kaikki kamat ja kaikki aseet messissä. Ja tämä on nyt näitä ensimmäinen vähän niin kuin ratkaiseva kierros, eli se kun tämän kierroksen voittaa, niin pakottaa aika lailla toisen säästöhommiin. Lofalla tässä nämä 2 kierrosta alla, eli sikäli hiukan kivempi tilanne, jos tästä voiton pystyy ottamaan. Nyt on itse asiassa tämmönen aika hyvä Inferno-pelaamista Lofalta, nimittäin tässä on otettu tämä mappikontrolli hallussa, että apsi on hallussa ja tässä on vaikeaa tälle puolustajille, sillä ei ole oikein tietoa, että mitä sieltä lähtee hakemaan, sieltä CTK myy itsensä pullalle. On onnistunut kyllä erinomaisesti Lofa tämän saitin ottamaan, ei ole lounaa pystynyt vastaamaan siinä yksi kerralla jäänyt, mutta toki esimerkiksi tätä infipitoa ei kyllä oikein. No, tietysti tuossa jonkin sortin crossfire voi olla tuossa midissä, mutta kyllä tästä aika helpon näköisesti Lofa pystyy tämän saitin ottamaan ja veikkaan, että Germani joutuu säästöhommiin, nimittäin kyllä tästä ehkä oston pystyy jotenkuten ottamaan. Jos ainakin yksi ase säästöön saadaan. Varsin hyvä eksekutero Lofalta, sitä edelsi hyvä mappikontrollin otto ja louna on käytännössä kädetön. Siinä vaiheessa kun mappi on menetetty ja se entrykin vielä menetetään, niin siinä ei sitten kauheasti voi tehdä, jos ei nyt joku tuolta syvältä saitilta pitävä pysty jotakin ihmetemppuja tekemään. Varsin varma suoritus Lofalta ja ottaa 3. kierroksen sitten ehkä tähän tauluun. Vilkataanpa tässä ihan kiusallaan, että... Oho. Niin, vilkastaanpa vähän, että mikä täällä on Inferno-historia. Sekä Loihde Factor on ottanut sekä pataan että voittanut Infernoa. Ja Lounealla sen sijaan on sama tilanne, eli on ollut voittoja sekä tappioita Infernossa. Ehkä onko itse asiassa yhtään samaa vastustajaa? Molemmat on voittanut F9 Distributionin Infernossa, Lounea hiukan enemmän kuin Loihde Factor. Eli tällaisen yksittäisen statistiikan mukaan pitäisi Lounean olla tässä mapissa vahvempi, eli ehkä näemme sitten pientä käännöstä tässä kun peli etenee, että Lofa ei pysty tällaista jyräämistä jatkamaan siinä metsäksi komeasti pomppia, ja tämä kyllä varmasti kuulee B-pito jantteri, että täällä joku loikkii menemään. Pikkuhiljaa. Siinä lähdetään ehkä tuota B:tä nyt rakentamaan. Mollynu ja tuohon pistää. Lähteekö piikkaamaan avikkaa vastaan? Tämä on taas näitä päätöksiä, että kannattaako niitä tehdä, jos kuulee, että siellä avikka skouttaa, niin no ei sentään lähde tuota piikkiä tekemään. Nyt lähtee rotateemaan tuohon ja näyttääkö jopa siltä, että siinä lähtee Lofalta rotatte, kun ei tuota entryä saada tuosta aukasta ja nyt no, se oli näköjään feikki. Ei kyllä taida ostaa Lounea tätä feikkiä, vaan nimenomaan haistaa, että tämä nyt feikki oli ja B-iskua sieltä on tulossa. Ei Tomi itse asiassa
on kyllä aivan valmiina tuohon B-rotateen. Sieltä heti kun ensimmäiset kamat lentää, niin Tomi on saitilla. Neljällä mennään, Vohansa onnistuu siitä ensimmäisen Germanin ottamaan. Nyt sitten on tärkeää ottamaan toisen ja Tomi viimeisenä ja nyt sitten joutuu retake hommiin kuitenkin tästä. Lounea, siitä onnistuu Lofa nämä tärkeät fragit ottamaan ja ei pysty Lounea pitämään. Tällä kertaa tuota B-saitia nyt kyllä retake näyttää varsin hyvältä. Viita, ZTK, Wombo, Combo. 2v1 lähtee rakentamaan mitään mahdoton, mutta Metsäks on kyllä nyt varsin hyvin hereillä ja pystyy tosta sitten kylkeen paukuttelemaan. Ja Lofalle 4. kerros tauluun. Ei ole Lounea jälleen ihan päässyt tähän peliin mukaan, vaikka ihan ok kierroksia onkin pystynyt pelaamaan. Lofa on vaan näissä executeissa sitten ollut vahvempi. Ja nyt joutuu Lounea jälleen säästökierroksille ja saa nähdä, lähteekö tästä Lounea jotakin ihmetemppuja tekemään. Parit savut ja naatit on siellä, että varmaan näkyy ainakin banaanin päälle pistää 4. No ei sieltä 1 flash ja 3 naatit loiskuu tuonne banaania, ei taida kyllä kenenkään. Jaa, sinähän jäädään odottamaan, että olisiko sieltä joku tulossa. Heitetään niitä naatteja sinne, löytää 1 naatti ja siitä TTK ottaa 1. Tässä hiukan päästiin rankasemaan tuota uskoa. Siinä Hamismatti kuitenkin sitten ja nyt ei ole kyllä valmiina. Siinä saatiin pari asetta pois, mutta se ei ihan hirveästi vaikuta, kun Hamismatilla 10 donitsia taskusta löytyy, mutta ihan tämmönen validi taktiikka. Siinä kyllä onnistuttiin pari asetta tiputtelemaan. Ei ole mitenkään erinomainen kyllä Lofan rahatilannekaan, eli jos tästä nyt Lounea pari kiekkaa saisi itselleen kiskottua, niin Lofakin olisi säästöhommien edessä. Mutta Loide-faktor on kyllä tässä näyttänyt, miksi he tuolta lohkon kakkos sieltä löytyvät, eli varmaan virheitä juuri kun pääsen sanomasta, niin siitä Metsaksi taitaa Bohansaa pikkusen kutitella tuolla selkään. Jälleen kerran melko defaulttipitoa löytyy. ZTK on valmiina tässä kapteenin ottamaan vastaan ja komeasti siitä löytää tämän päänöltä. Kapteeni käy aika ilmaiset antamassa. Käykö Hamismatti antamassa ilmaista vai ottaako ilmaiset? Ei ole kyllä täällä aivan ilmaisia annettu tässä kartassa. Kyllä näitä joutuu hiukan työstämään. Mutta utilityä ei kyllä kumpikaan tiimi aivan hirveästi näissä, kun haetaan näitä entryjä, niin ei kumpikaan tiimi ihan hirveästi utilityä heitä. Eli siinä ihan rehtiä lähdetään hakemaan, että kyllä nämä flashit sitten ehkä näihin executeihin enemmänkin liittyvät. Mutta mikäs siinä, jos ampuu kovaa ja pistelee kaveria istumaan, niin kyllähän se onnistuu ilman niitä flashyjäkin. Ja nyt on kyllä varmasti tieto Lounealla, että tästä lähdetään B-iskua tekemään. Siinä on kyllä nyt aivan voileiväytetty Lofan porukat melko lailla hampurilaisessa. Ja nyt ei ole kyllä Lofalla tietoa, että olisiko sieltä joku vielä tulossa. Ja nyt on kyllä melkoinen epäluulo ja ei tästä päässyt Lofa puusta pitkään Lounea tällä kertaa tämän kierroksen ottaa. Ja olisiko tämä nyt sitten, saisiko tästä nyt Lounea hiukan vauhtia tähän peliin, nimittäin ei ole huono Infernon tiimi kyseessä. Lofa on kyllä ottanut varsin vakuuttavasti näitä kierroksia, mutta mitäs Lounea tähän vastaa? Sieltä kyllä hyvin lähdettiin puskemaan niin, että Lofalla unohtuu vähän tuo mappikontrolli ja hyvin ajoitettu pusku Lounealta ja sillä saadaan varma tieto, että siellä B-isku on tulossa ja sitten se ei ole kuin ajan kysymys. Ja CTK jälleen kerran, nyt on CTK päässyt vauhtiin ottaa entryn siitä ja nyt kuuleeko? Tää kuulee varmasti, että Metsäks sieltä ei kuule ja Metsäks pääsee yllättämään. Pääsee yllättämään sitä, että CTK on hyvä trade siitä Metsaksilta. Rankaisee CTKta tuosta entryn ottamisesta.
Tämä on aina vähän ikävää, jos tuosta alta yksi kaveri kuolee, siinä jää pikkuinen aukko tuohon pitoon. Tää on ainakin omasta mielestäni hankala saitti pitää. Sillä taitaa itse asiassa tuolta boilerista räiskyttää joku kaveri. Nyt lähtee itse asiassa, lähteekö Lofa jopa kääntämään tätä. Metsäksi pistää savua. Tää on tää perusapartmentsi etenemissavu. Ei lähde kuitenkaan hakemaan ja siinä Nuija on oikeassa paikassa Bohansa kuitenkin Navikan kanssa valmiina tähän. Ja treidin nappa C, siinä on nyt aika pahasti auki tuo longi, mutta siinä taitaa olla tietää, että siellä auki on. Ei ole, Tomia tulee kyllä varmaan, ei aivan pääsy selkään Tomi. Hyvin hereillä haistaa tuon kierron ja pystyy sitten kapteenin vielä tiputtamaan siinä tärkeä pito Tomilta ja onnistuu tuon pitämään. Siinä oli Lounealla hyvin hoidettu tuo, siinä onnistuttiin niitä frageja saamaan ja onnistuttiin hyvin pysäyttämään tuo Lofan eteneminen ja sillä kairataan toinenkin kierros ja pakotetaan Lofa tommoseen käpyseen ostoon. Mutta ei tuo aivan vaaraton ole tuo Mac-10kään. Taas onko siellä joo, kyllähän sieltä apartmenttiryysiä. Metsäksi jälleen kerran on kyllä se mies. Ykkösmies serverillä ja nyt kyllä erinomainen molly. Tomilta läiskähtää tuohon boileriin ja pysäyttää tämän etenemisen tykkänään ja nyt on kyllä yllätysmomentti täysin tuhottu. Siellä 4 kaveria on valmiina tämän hyökkäyksen ottamaan ja sieltä lähtee itse asiassa, missä se on tämä Metsäksi oli lähdössä pommin kanssa kiertämään, mutta nyt ollaan tässä apsissa jumissa ja ei oikein tiedetä mitä tehdä. Aivan erinomainen molly. Tästä kun olisi päässyt nimittäin juoksemaan, niin olisi saattanut. Tämä kierros näyttää aivan erilaiselta. Nyt sieltä lähdetään valmiina. Ei onnistu sieltä ottamaan kuin yhden, mutta se tuskin haittaa sillä tässä aika leveäksi. Vita tästä alkaa antaa itsensä vähän halvalla, mutta saa kuitenkin kaksi tiputeltua. Siinä onneksi on näin hyvä pito Lounealla, ettei tuollaiset pikkumokailut haittaa. Pelissä on yleensä tavoitteena se, että pystyisi hiukan noita dueleita eristämään, että saisi monta kertaa 1v1 ja aina pikkusen lisää piikkaa, että ottaa sitten siitä seuraavan eikä piikkaa kaikkia 3 kerralla. Siinä nimittäin 1v3 samaan aikaan on hiukan hankala saada kaikkiin panokset osumaan. Onneksi kuitenkin kääntyy nyt Lounealle ja tämä hyvin luettu peli. Vaikka kyseessä oli ekokierros, niin Mac-10 on vaarallinen, jos sillä pääsee tuonne saitille kävelemään ja pystyy sitten nostetuilla aseilla kierrosta pelaamaan, niin ei olisi ollut yhtään helppo kierros Lounealle. Jos ei tuota ryysiä oltaisi saatu pysäytettyä ja se mainiosti onnistuu. Lofa lähtee rakentamaan jälleen peliä. Ei onnistu tällä kertaa, tai ei lähdetä tuota apsikontrollia hakemaan. Kapteeni on aika yksin täällä, että tätä ei lähdetä parina hakemaan. Huomasin eilen juuri niin Fernoa kun tuplasti pelasivat Sofigate vastaan Alm Partners, niin siinä aina 2 otettiin tuota apsia haltuun, eli ei lähdetty yksinään solemaan. Mä ajattelin, että kävelee siinä Zermanin, kyllä Zerman. Ja missä jälleen toisen tästäkin olisi ollut, mutta nyt on Zerman ja CTK paikalla, että nämä nyt Lounea rankaisee erittäin ankarasti Lofa tuosta, että aika kriittiset whiffaukset Hamismatilta tuosta, että siinä ei 2 sotilla onnistu konnektaamaan ja se rankaistaan saman tien. Ja Lounea tästä sitten tasoituksen ottaa. Kyllä tämä nyt näyttää siltä, että Louneakin on herännyt ja palannut serverille ja pystyy tästä näitä kierroksia kairaamaan ja Lofa ei näytä niin dominoivalta, mitä nämä ensimmäiset kierrokset olivat. Pienestähän se yleensä on kiinni, löytääkö se hiiri sitä päätä ja klikkaa oikeaan aikaan. Sitten jälleen kerran pislarussia ja nyt on kyllä Diviflashissa CTK ja tästä annetaan avikka CTK:lle saa siivinen pito siihen nähden, että täällä pislarussia on tulossa vastaan. Siinä on kyllä Tomi aivan erinomaisesti. Kohaa siitä 3 kaveria ja tämä oli avainasemassa, että tämä ryysi pysäytetään. Uuteen kierrokseen ja nyt saadaan jälleen full buy vastaan full buy.
Nyt on kyllä tässä mapissa Tomi näyttänyt, miksi hän on ollut se top fraggeri aikaisemmin. Ei ole niin paljon fraggeja taulussa, mutta siitäkin tärkeämpiä. Mutta ilahduttavasti myös Vita on löytänyt itsensä serverille. Tällä kertaa hän tuossa viime mapin lopussa heräsi ja otti 4 fragin klutsin voittamaan tuon viime mapin. Varsin avainasemassa sekin kierros ja nyt on Vita hyvin mukana ja siitä, kuten pääsin sanomasta, Vita tipauttaa Apsilurkerin ja tämä on se ongelma nimittäin, jos yksin tuonne Apsiin lähdetään ja että siellä saatetaan tipauttaa. Tuo kaveri Tomi on hyvin herännyt tuon fläsyyn. Hamisamatti Vitan kuitenkin tästä tiputtaa. Näkee kapteenin hyvin Tomi tuosta. Tiedä, että siinä Hamismatti on ja Hamismatti on kuitenkin pääsee yllättämään tuosta savun reunalta. Ja nyt on kyllä aivan avoinna ja 2v3 riiteikki hommiin joutuu Zerman ja Nuija. Lähtevätkö sitten tätä riiteikkaamaan? Siellä kuitenkin jonkun verran on rahaa pankissa, mutta tässäkin voisi olla järkevää, jos ei pääsee kyllä ilmaiseksi. Vähän ehkä hidas. No, toki hyvä ottaa yksi, mutta siinä olisi kyllä se 2 pitänyt saada. Nuija kuitenkin täältä lähtee hakemaan. Jotenkin on nyt Lofa aivan kujalla, että missä vastustajat on. Koko ajan selkäpäin vastustajia. Ja Hamismatti myös tässä kyllä nyt tarjoilee Loide Factor selkeä aivan urakalla. Niin kyllä annetaan aika helpolla tämä kierros. Siinä oli nimittäin varsin hyvä etu tuossa Loide Factorilla, mutta se on, kun ei ole kasvot oikeaan suuntaan ja vihu ampuu selkään, niin aika vähän siinä voi loppuunsa tehdä, jos ei sitten ihan hirveitä viffejä tuu. Siinä Lounea kyllä onnistuu tämän hyvin ottamaan. Tärkeitä frageja jälleen kerran myöskin se Zermanin 1 fragi, vaikkei siitä toista onnistunut saamankaan. 7-5. Tämä on nyt Tämä on kyllä CT-painotteinen mappi, että jos viime pelin merkit pitävät paikkansa, niin tämä 7 kierrosta ei välttämättä riitä, mutta toki Loide Factorin CT-puolen vahvuus sekä Lounean T-puolen vahvuus ovat vielä hieman tuntemattomat, joten nähtäväksi jää, että mitä sieltä tulee. Tässä kuitenkin lähdetään nyt selkeästi tätä B:tä rakentamaan. No nyt sitten lähdetään paluumuuttajina tuonne kohti second media, mutta mappikontrollia ei kyllä ole Lofalla nyt nimeksikään, joten tässä nyt ei voida olla varmoja, ettei sieltä lounaalla ole kukaan puskenut ja ottanut tästä täysiä infoja. No on tässä kyllä Tomilla aikamoista infot, että sieltä kyllä varmasti B-rykää on tulossa, jos mitään kamaa lentää. CTK on kuitenkin katselee kyllä no, ehtii kuitenkin tähän rotateen sieltä nyt lähtee tämä Execute. Hyvässä paikassa on Nuija onnistunut peräämään 3 kaveria. Aivan jäätävä suoritus. Ja siinä jää aivan yksin sitten Metsaksi. Onnistuu sitä Tomin kuitenkin rotatevan Tomin tiputtamaan ja ehkä saa tästä plantin aikaiseksi. Ja eihän nämä 2v1 ihan mahdottomia ole, eli kyllä kun tästä plantin pistelee maihin, varmaan kuitenkin osaa aavistaa, että siellä ei tosiaan ketään ole. CTK nyt pelaa fiksusti ja ei lähde tätä yksin hakemaan, vaan Vita sitten tulee kaveriksi. Metsäksi kuitenkin tällä kierroksella 3 fragia ei ole ottanut, eli jos tästä nyt vielä saadaan 2, niin hässähän kaveri ottaa ensimmäisen, ei ota enää toista. Vita jälleen kerran tärkeä fragi onnistuu tästä tämän 1v1 sitten viemään. Tai no, voiko laskea 1v1, kun trade tappo kyseessä. Vähän tulkintan varaista. Lounealle 8 suuntitauluun ja nyt on Lounealla hyvän näköistä meininkiä. Lofa ei ole onnistunut niiden ensimmäisten kierrosten jälkeen. Tämä on ollut todella outo peli. Molemmat, nimittäin tässä on vedetty monta kierrosta putkeen. Siinä ensin näytti siltä, että Lounealla ei ole mitään millä vastata Lofalle ja nyt näyttää taas toisinpäin, että Lofa ei onnistunut mikään Lounea vastaan. Ja pari kierrosta tätä puoliskoa jäljellä ja tästä jos Lounea nämä
kaikki loputkin kierrokset ottavat, niin kyllä siinä Lofalla on melkoinen työmaa edessään tuolla CT-puolella. Vauhdilla lähdetään tuota B:tä hakemaan siinä Germani pientä polttoa heittelee nyt, kun nämä metsäkään loppuisessa onnistuu sitä kuitenkin itsensä pelastamaan sekä Bohansa että Metsäks on kyllä höpöttimet tuonne jakaneet, että siinä ei kyllä paljon jää. Sekä Metsäks kapteeni että Bohansa ovat todella heikkoja ja tästä ei kyllä, no kai sitä havikalla tietysti saa aika helposti tiputettua. Pitkä käydä vilkaisemassa, että onko siellä havikkaa. Neljästään tässä midissä nyt ollaan ja mietitään, että mitähän tässä nyt ruvettaisiin tekemään. Executea siinä nyt viritellään aalle ja tämänkin taidetaan jokseenkin haistaa, että siinä nyt saattaa hyökkäystä tulla. Pommi on kuitenkin aika kaukana, eli ei tästä nopeaa planttia saada, vaikka otettaisinkin aika maltillista. Tomi kuitenkin paikallaan ja jälleen kerran komeasti observointi. Missaa nuo kaikki sillä välin on tuo banaanejakin tiputettu ja erittäin varma pito muuten Loune alta ja puoliskon viimeistä kierrosta vedetään ja Lofalla ei ole täysi osto nyt edes tämä vaan joutuu vajaalla ostolla työstämään tätä kierrosta ja kyllä Loune on erittäin vakuuttavaa peliä ja nyt on kyllä kaikki Lounean pelaajat servulla erittäin hyvin. On sekä Vita, Nuija, ZTK, Zerman ja Tomi kaikki hoitaneet omat tonttinsa ja pystyneet näitä tärkeitä frageja ottamaan, millä on kierroksia voitettu. Ja katsotaan nyt saadaanko tästä vielä 10. kierros Lounealle tauluun vai pistääkö Lofa sitten Molletkulla kuitenkin onnistuu sitä Entryn hakemaan. Nuija nyt onnistuu kuitenkin tulemaan tänne silleen, että tämä pläntä pysäyttää sieltä kyllä Hamismatti kyllä juoksee niin reippaasti selkään, että ei ole kyllä mitään tehtävistä. 3v3 retakeä kuitenkin lähdetään tekemään. Tomi onnistuu yhden fragin ottamaan. Ottiko jopa seinän läpi vai naatilla vai mistä tuo oikein tuli? Nyt sitten on tärkeää, että tästä päästäisiin porukalla tätä hyökkäystä tekemään. Siinä kuitenkin sillä välin, kun CTK kuolee, Tomi on tiputtanut 2 ja sieltä Vita tiputtaa viimeisen ja 10. kierroshan se Lounealle napsahtaa. Kyllä aivan erinomaista oli nyt tämä Lounean loppupuolisko. Siinä montako kierrosta sieltä oikein tuli? 9 kierrosta putkeen. Jälleen kerran näissä ehkä kannattaisi niitä timeout-mahdollisuuksia käyttää, sillä tuossa niin, koska siinä vaiheessa kun sulla on oikeasti 9 kierrosta putkea otettu tukkaan, niin siinä ei enää niinku ole kauhean hyvä fiilis. Tuossa niinku jossain 3-4 kierroksen jälkeen kannattaa ehkä vähän pysähtyä ja pysäyttää sitä momentumia, mikä vastustajatiimillä on sillä timeoutin ottamisella. Vaikka ei oikeastaan olisi edes mitään takuja, niin se vaan hiukan rauhoittaa sitä peliä. Niin olisi varsin hyvä. Toki nyt kun vaihdetaan CT-puolelle, niin tämä Pislan rundi on tärkeä, jos tästä nyt onnistuu Lounea tämän viemään, niin Lofa vähän pulassa. Ja kyllä sieltä puolella löytää yhden pään, mutta tulee saman tien treidatuksi. 3v4. Joutuu varmaan itse asiassa riiteekin hommiin, sillä tässä näköjään tämmönen B-käännös tulee. Nyt kyllä Nuija latailee todella kauan tuota flashia ja mennään kyllä aivan yksitellen tuonne saitille. Siellä ei kyllä ketään ole rokottamassa tästä sooloilusta, mutta Puskehammis Matti Savon läpi, mutta ei se paljon auta, kun siinä 3 kaveria katsoo siinä suuntaan, mistä sä tuut. Kapteeni sitten viimeisenä täällä yrittää tätä B-saittia rakentaa. Siinä on nimittäin vastassa estää tuon, kukas sieltä nyt olikaan rotateemassa, niin estää rotaten täysin. Ja tähän nyt yksin sitten kapteeni joutuu tätä switchia virittelemään ja eihän sitä yhtään mitään enää tule. 3 vastaan aika vaikeaa, varsinkin kun yksi kaveri on tulossa vielä selkäänkin. Lounea pistää 11 tauluun ja pakottaa Lofan säästö hommiin ja sehän, kuten olen moneen kertaan sanonut, niin se on tosi ikävä, jos hävii tämän Pisla-kierroksen CT-puolella, koska sulla ei ole yhtään rahaa ostaa kakkoskierrokselle ja sitten sulla ei ole oikeastaan hirveästi rahaa ostaa ees sille 3. kierrokselle. Ja se tarkoittaa, että Loune on tässä erittäin hyvissä asetelmissa tälle Tero-puolelle lähdettäessä. Toki
jos on esimerkiksi G2 pelejä katsonut, esimerkiksi viimeisintä finaalia, niin ei se nyt tietysti, vaikka saitte jaa, siellä on tämmönen klassikko torni odottamassa, mutta se ei valitettavasti pääse yllättämään Lounea. Mä tästä kyllä aika varmoin ottein tämä kerros otetaan niin G2 peliä, jos on katsonut, niin ei se auta, vaikka olisi 15 rundia taulussa, niin se saattaa kyllä siltikin kääntyä. Nyt sitten nostokierrosta kuitenkin Lofalta. Voi, siellä ei kukaan nosta kittejä. Ois kyllä varmasti ollut sillä timeoutin paikkaa jossain vaiheessa, sillä tässä nyt ehkä pientä tiltin poikasta vois haistella. Nimittäin kyllä se nyt ainakin yksi pelaaja ostokierroksella pitäisi ne kitit löytyä, koska näistä retakeja joudutaan aika usein tekemään. Nyt mennään sitten vauhdilla tuosta savuista läpi. Täällä on aika syvällä tämä pito, nimittäin täällä Apsin puolella me päästään B:tä rakentamaan. Tomi tiputtelee 2, nyt on Tomi ollut kyllä aivan liekäisä. ZTK nappaa tuolta yhden ja no eipä niistä kiteistä hirveästi olisi apua ollut, jos tässä jokainen kaatui yksitellen. Nyt on kyllä Lounea aivan hirveässä vauhdissa. Kapteeni sitten viimeisenä täällä varmaan pistää asetta säästöön, mutta kyllä tässä nyt tämä Lounean momentumi olisi jollakin pitänyt saada pysäytettyä jo monta kierrosta sitten, koska nyt kyllä Lofalla alkaa selvästi röntyä peliä. Siinä varmasti on semmoinen fiilis, että hittolainen kun ei mikään toimi ja kaikkia on yritetty ja ei oikein shotitkaan connectaa siinä, missä viime pelissä oli varsin hyvää suorittamista, niin nyt on kyllä Pulla ja kapteeni ollut hyvin unessa sitten tämän kartan. Aika vähän näissä kanaliigapeleissä timeouttia käytetään. Mekin ei ehkä sitä taktiseksi timeoutiksi ikinä kutsuta, vaan kutsutaan ehkä oluttauoksi. Ja aika monesti kyllä lopu siitä olutta saattaa hakeakin. Ei ole ehkä niin vakava pelaaminen. Että kyllähän mekin kaiken maailman takuja katsotaan ja mietitään näitä tradeja ja positioningeja ja timingeja, mutta ei ehkä hirveän hampaat irvessä. Ei, kyllähän se niin on, että jos CS pelaa eikä tuu paha mieli, niin pelaa jotenkin väärin. Lopalla tämmönen dessupito. Ei ole ollut rahaa ostaa sen kummempia, ja täällä nyt sitten on tämä kyllä demoralisoivaa Lofalle, kun ei se Tomin tarvii kuin kävellä johonkin. Ja kaveria hyytyy. Tomi on nyt löytänyt tiensä tälle serverille ja kyllä rankaisee aika urakalla Lofan pelaajia. Ostokierrosta ja kyllä niin kun alkaa näyttää vähän lopun alulta. Pitäisi 10 kierrosta pistellä putkeen Loihde Factorilla. Lounea on kyllä erinomaisesti vetänyt tän Infin, pystynyt todella hyvin nyt tiiminä pelaamaan ja ottamaan näitä tradeja. Hamismatti aloittaa tämän kyllä nyt mainiosti, missaa kuitenkin toisen shotin. Siinä olisi tätä peliä voinut alkaa hiukan kääntämään. Vähän on ehkä pikkusen sitä siimaa annettu kuitenkin liikaa, nimittäin tuo 14 kierrosta on pikkusen hankala ottaa takaisin. Siinä viimeisenä apitäjänä itse asiassa sieltä on kyllä Hamismattikin kaatunut jo. Taas selostaja missaa puolet frägeistä. Sillä välin kun ihmettelee mitä banaanissa tapahtuu. Ja nyt onnistuu nuijatamaan tästä pullon kiskomaan. Pullaparkka kaatuu sinne metsäksi, on kyllä täällä hyvin odottamassa. Ja nyt tässä on metsäksillä kyllä itse asiassa, on tainnut itse asiassa pongata, että pommi on tuolla. Ja tässä on kyllä metsäksillä klutsin paikkaa. Onnistuu yhden ottamaan, mutta nuija onnistuu kyllä selkään täydellisellä ajoituksella. Siinä oli kyllä, meinattiin tarkalla metsäksille klutsia, mutta ei edes klutsia nyt anneta. Siinä missä Loune oli vähän antoi näitä helppoja dustissa, niin nyt ei niitä anneta ollenkaan ja Lofa rankaistaan. Rankaistaan kyllä aivan urakalla ja kyllä tässä taitaa niin olla, että tuo Force osto tuolta Lofan puolelta ei välttämättä
Ei välttämättä nyt hedelmää kanna, siellä jälleen kerran ei oteta kitteä kanssa. Kuitenkin pitäisi aina ne yhdet kitit ostaa. On nimittäin todella ikävä ottaa kaikkea haltuun, jos pommia pitää purkaa ja kittejä ei ole. Banaani on kuitenkin nyt hyvin otettu haltuun. Tässä ei itse asiassa mappikontrollia paljon pelattukaan, kun käytännössä nämä on olleet kaikki dueleita. Tomi on käynyt Apartmetsista näitä marjoja toimimassa. Nyt kuitenkin tulla pääsee tämän ottamaan, mutta saman tien sitten tulee trade. Vita sitten avaa täällä. On jo A-site ja nyt kyllä tuntuu siltä, että Lofalla ei connectaa sotit ei ollenkaan ja siinä missä Lounea vaan paukuttelee päitä ja kyllä tässä 2v3 retake on sen verran hankala tehdä, että voisin melkein manata, että 16 kierros paukkuu tauluun. Lounea siis ensimmäisen Dust 2 vei 16-11 ja liekö nyt niin? No ei nyt vielä sanota mitään, mutta kapteenilla 13 HP:ta onnistuu kuitenkin toisen vielä ottamaan. Ei siinä tarvitse kun päähän osua, niin tämä kierros on vielä Lofan hallussa, mutta hyvin että Zerman tämän ei lähde piikkaamaan, vaan ottaa tästä varmasti tämän 16 kierroksen. Lounea, Beat Factor, Lounea voittaa molemmat Best of Oneit. Ensimmäinen Dust 2 16-11 ja toinen Best of 1 täällä Infernossa. Lounea pistää sitten 16-5. Aika mielenkiintoisia pelejä, koska näytti kyllä välillä siltä, että Lounella ei ole kyllä homma yhtään hyppysissä ja annettiin Lofalle todella helppoja kierroksia siellä Dust 2, mutta sitten CT-puolelle kun Lounea pääsi, niin sen jälkeen on pitänyt kyllä Lofaa semmoisessa otteessa, että ei ollut Loide Factorilla juuta eikä jaata sanottavaa ja Lounea sitten liekö jopa nostaa itsensä melko hyville asemille tuolla lohkossa. Vilkaistaanpa sitä tässä pikaisesti tuolta. Noin. Joo, oli kyllä kyseessä dieselkone, lämpös pikkusen hitaasti, mutta siellä sitten lähti huristelemaan siihen malliin, että joo, no onko jopa niin, että tässä CGIinkin tuosta pääsee ohittamaan. En oikein tiedä miten tää menee, onko se rundi erolla vai rundi voitoilla. Riittääkö rundi ero? Ei taida kyllä riittää rundiero, eli kyllä taitaa tuo neljäs joka tapauksessa tulla, mutta 5 voittoon tästä Lounea itselleen. Lounea itselleen kairaa. Ja sitä myöten enää HK Instruments Esports ja Fusy Distributionin peli jäljellä ja käytännössä sillähän ei mitään merkitystä ole, jos tästä 4 jatkoon pääsee, joten kakkosgruppi aika lailla taputeltuna.